Tervetuloa uuden videon pariin! Myös minun puolestani. Tänään otetaan kaasuttimet pois. Katsotaan, onko niissä kakkaa. Tuutko hakee? En. Tuun. Hei, en ihan alkuun. Niin mä haluan tässä kohtaa kiittää meidän katsojia. Meillä on tullut tosi paljon kanavan tilauksia, tykkäyksiä ja tosi kivoja kommentteja, mitkä auttaa jaksamaan tehdä lisää videoita. Tosi positiivista palautetta. Kiitos sulle. Kanavan tilannut ja kommentoinut kaveri, niin kiitos sulle. Myös minunkin puolesta. Elikkä. Ultra äänipesuri. Joo, ihan uusi tuttavuus. Joo. En ole käyttänyt koskaan. Ostettiin tämmönen laite. Kaasuttimien pesua vaihtaa. Joo. Ja unboxataan tää, katsotaan mitä täällä on. Joo. Kuvan perusteella on ainakin niinku alumeeti vuorattu, että ihan jees. Katoin, jos jonkun YouTube-videon, jossa joku kaveri käytti tämmöstä samanlaista. Tämähän on sieltä kaupasta, mitä äsken mainittiin jo. Ja kyllä. Ja katsotaan mitä täällä laatikossa on. Meillä on myöskin tätä pesuainetta. Joo. Pesuainetta ostin pullon, päästään peseskelemään ja sitten noi kaasuttimet. Koska tämähän, niin kuin tämä kaasuttimen pesu, niin tämähän Kalle voi laittaa tähän pätkän auton edellisen omistajan ajamisesta. Eli kaasuttimissa on semmoinen ongelma, että ne pätkii, tai tuo kone pätkii, kun mennään yläkierroksille. Joo. Ja hän, eli Jimmy, sanoi, että hän koitti tiimikaverinsa kaasuttimilla, eli semmoisilla toisilla kaasuttimilla, niin se toimi niillä hyvin. Eli me epäillään, että kaasuttimissa olisi perisuomalainen vika, eli kakkaa kaasuttimissa. Niin pestää ne kaasuttimet ja sitä varten hommattiin tämmönen laite. Oho. Peltiä. No nyt on niinku. Nyt on painettu, huomaa ketä pärjää tässä kohtaa. Täällä ei ollut muuta. Tossa oli, täällä oli. Ohjee! No me ei tommosia lueta. Ei. Ei ennenkään ole luettu. Siellä on tommonen upopaistokori. Juu, täällä saa paistaa ranskanpeurat. No niin. Tähän tulee mukavasti. Mahtuuko toi kaasutin tänne? No, se voi laittaa myös ilman koiria tietysti. Elikkä, tämä on tilavuudelta 3,2 litraa. Joo. Täällä on lämmitysvastukset ja pelit ja pensselit. On oikeesti aika fiksun olonen. On siis, ja oikeesti niinku tää on niinku ihan semmonen. Ja eikä siinä mitään, siis tietää, niin tämän koneen taajuus on 40 000 Hz. Eli se tarkoittaa sitä, että se ultraääni väreily on 40 000 kertaa sekunnissa. Okei. Tässä on tämmönen oikein suojakalvo, kun tää on oikein niinku oikein vähän parempaa metallia, että tää ei olekaan niinku kakkarautaa. No niin, ja nyt ois vettä. No niin, nyt on vettä lisättyä. Pistetään kuule täältä päävirta päälle takapuolelta. Ja... Oho. Elikkä siinä näkyy todellinen lämpötilat on veten. Aha. Ja mihin se halutaan asettaa. Ja tossa on taas sitten ton ultraäänen aika. Mut laitetaan toi nyt vaikka 50 astetta. Tehdään vähän tämmönen käytännön testi, niin pistetään se tosta kun lämmitys päälle, noin. Alright. Niin, pistetään hattu päälle ja katsotaan hetken kuluttua, että paljon meillä siellä on lämpöä. A few moments later.
No niin, 50 astetta on pöntössä lämpöä. Joo, hetki siinä oltiin ja tämä on oikeasti niinku lämpöinen ja siellä kuule kuplia on ja katsotaan oikein. Tämä näyttää tuonne 47 astetta ja nyt sitten katsotaan millainen toi vesi sitten väreilee, kun se pistetään päälle. Se on minuutti nyt ajastimessa ja... Joo. Yeah. Noin. Me varmaan tuosta otetaan vähän kaasaria pöydälle. Kaasuttimet pöydälle ja pistetään palasiksi ja lisätään, nyt siellä on pesuainetta vielä. Lisätään vähän pesuainetta sinne ja pistetään ensimmäinen kaasti kylpyyn. Mielenkiintoista. Palaamme asiaan. Pieni hetki. No niin, kaasarit on irti ja nyt on niinku purku. Joo. Tässä on aika paljon. Tää ei ollutko ihan semmonen niinku... Muista... Oli Impissä oli Mikumin kaasarit, mutta... Nää on hiukan erilaiset. Ne oli semmoset lattaluistikaasuttimet. Koitetaan saada tää pohjattua sillä, että saadaan nää vielä joskus kasallis sitten, ettei... Se on aina kiva. Se olisi aika semmonen niinku suotava juttu. Sitten vähän hyppytankoa, joka pois. Noi. Tanko toho. Ja. Voidaan ottaa noi tosta pois. Siinä on kaiken näköistä kilkutinta. On. Saadaan ne sitten tonne kylpy. Nää vehkeet. No niin. Se olisi ensimmäinen. Vähän niin kuin osina. Mä en tiedä, että täytyisikö tää vielä purkaa enemmän, mutta mä en nyt ajatellut enempää purkaa. Ja täällä on lähes tulkoon niin kuin... 80 likimain 79. Laite on vähän pieni. Eihän tämä ei mahdu tämä kaasu. Täytyykö se korjottaa pois? Oi vitsi. Oho. Mitä opimme tästä? En mä niin yhtikäs mitään. Aivan näin. Täytyisikö sitä sen verran... uhmata kohtaloa, lisätä sitten vettä, että se nousisi ihan se pinta siihen yläpuolelle. Yes. Nyt se on kokonaan siellä. Siellä on vähän pesuainetta. Ja. Siellä on vähän kakaa. Joo. Pistää se kylpemään. Ja.
Jännittävää. Todella jännittävää. Puoli tuntia. No niin, puoli tuntia on kulunut. Itsekin jännittää. Katsotaan, mitä täällä on. Onko täällä se tupla veebeli? Joo, kyllä. Vesi on tummaa. Vesi on tummaa, joo. Se on vähän niin kutsuttu kakaa. Joo. Jessus! Se näyttää kyllä hyvältä. Hei. Aika puhas poika, hei. Siis ihan käsittämätön. Siis suosittelemme kyllä niinku kovasti. Se jäi tänne, se kakao. Kakao, siellä. Mistäs täältä? Nyt meillä on vähän huono, kun ei sopinut tonne. Niin meitä on saanut noukittua noi osat tuolta. Mä en nyt onneksi laittanut sinne kauheasti mitään pieniä osia. Mutta joo, olen yllättynyt. Mä oon niinku todella yllättynyt. Mulla kyllä täytyy sanoa, että olen niinku, en ole tämmöistä laitetta koskaan ennen käyttänyt, mutta täytyy sanoa, että olen hämmästynyt. On kyllä. Siis tää on aivan niinku, tää on niinku uusi tää kaasutin. Vähän annetaan sille pientä paineilmaa ja täytyy vähän uusia pultteja. Joo. Hakee tosta nakkilasta, nakkilan muvosta ja hyvästä, kun en tiedä, tosi pehmosia. Vaikka mulla oli oikea meissä, niin se meni sinne, niin mä joudun ottaa muutama tolleen vähän väkivallalla auki. Joo. Ei se mitään. Tää on kyllä, tää on ihan uskomaton juttu. Täytyy sanoa, että olen hämmästynyt. Mä ihan niinku uusi tää kaasutin. Great success. Kyllä niinku Jälleen kerran. Tää on pelkkää onnistumisen iloa. Joo, mä luulen, että kaikessa hiljaisuudessa sitten noin kolme muutakin kaasaria tässä putsataan. Joo, siis näissä menee yllättävän kauan aikaa, toi mahtuu yksi tonne kerralla. Tää oli puoli tuntia. Joo. Mut tää oli kyllä niinku, tää oli ihan kuuma. Toi vesi oli 80 asteista. Pistämme tän yhden tästä vähän niinku höhölle ja irrotamme seuraavaan pesemme. Ja sitten kun meillä on kaikki pestynä, niin sitten jatkamme taas videotuotantoa. Joo. Tässä on sitten kun on pesty, niin seuraava askel on tietenkin sitten toi niin tiivisteiden vaihto ja kokoonpano. Ja kyllä, jotain tiivisteet vaihdetaan, että sieltä on meillä lähetys tulossa, mutta siitä myöhemmin. Joo. Kuule, heitäkö kuule loppupuheet kuule, jos ruvetaan olemaan niin kuin tältä ehtoota? Joo, hei, jos tykkäsit, niin tykkää. Mutta ennen kaikkea tilaa meidän kanava ja kontsaa tulee niin maan vietävästi. Ja hei, ja kiitos mukavista kommenteista. Kyllä, niitä saa laittaa kyllä lisää. Kommentoikaa, mitä tehtiin tällä kertaa väärin. Ja kyllä. Seuraavaan kertaan se on hei. Hei.